Moi, mä olen Lupa. Ohi. Mun TV ei todellakaan ole ohi. Kiitoksia Eedeille, kiitoksia meidän rakkaille ja ihanille höpönassukoille siellä. Eli meidän katsojille. Toivottavasti me nähdään assuilla mahdollisimman monia teitä oikeissa asuissa. Onks Tetristä? Mä tiedän, että on tosi häiritsevää, mut mä en nyt jaksanut edes laittaa vaatteet päältä videot varten, koska mä oon vaan lähinnä makailut täällä himassa. Nythän on siis sunnuntai, mä lähdin siis eilen kello 11 pois sieltä Assyöltä ja mä olin siellä 3 eteenpäin ja mä väsyin siellä tosi nopeasti. Ja mun oli vaan pakko lähteä pois. Mutta mä saan tehty ne muutamat videot, niin se riitti. Ja nyt makaan sängyllä, oli pakko siivota himassa. Kaikkea tämmöistä tosi arkista ja helvetin tylsää kerrottavaa. Ihan kiva ainakin oli, että oli ne premium paikat. Se teki siitä mukavampaa, mutta en ollut koko Assyä ja tässä tein mukavia maiskutusääniä teille kaikille, että saatte tämmöistä ASMR-meininkiä tähän. Itse asiassa poikkeuksellisen vähän oli järjestäviä jommia. Siitä propsit, mutta toisaalta se voi johtua siitä, että mä vietin vaan siellä vähän aikaa. Nyt mä voisin ehkä vetää päikkärit tai katsoa animua. Tai jotain. Selvitti. Mitä tuo? Mitä mitään asiaa on? Niin, selvittiin tostakin matkasta takaisinpäin. Tuli kyllä taas huomattaa, että ensin ruveta soittelemaan puheluita tuossa heti, kun tultiin Vantaan rajan ylitten. Voitteko te tehdä näille teille jotain? Herran jumala, mitä kuoppia. Ihmisillä saattaa olla kallista herkkää sisältöä autoissaan, niin kuin joillain. Niin kiva vetää tuo saatanan pottupellossa ja toivoa, että mikään ei hajoa. Liittyy Assyihin. Mutta Assyt oli kiva. Joo, ne oli kiva. Ai kyllä, se oli kyllä se nurkkapaikka oli. Se oli ihan huippu kyllä. Joo. Takana oli tilaa. Se oli kova. Niin oli. Eikä meillä ollut sitä aitaa vaikka oltais saatu. Niin. Ei sitä. Eihän mä nyt nähnyt sillä hirveästi tarvitsisi. No oli siinä pari hetkeä. No parina hetkinä nyt on. Hän että rupee siivaan paikkaa, niin sit me ruvetaan aitaa sitä meidän avaita. Joo. Ai, vikat fiilikset ja terveistä. Haista vittu jutu. Haista vittu jutu. Kiitokset Edille erittäin paljon, kun jaksat meitä ja mahdollistat tän, koska YouTube ei ainakaan auta siinä. Ja kiitos tietysti kaikille, jotka meitä katsoo. Ja jos nyt et vieläkään oo tilannut, todennäköisesti tää video ei oo se, minkä takia sä sen teet, mutta tilaa nyt silti. Ja Instagram ja tarroja. Tarroja, ostakaa. Muuntv.fi kautta kauppa. Yes. Sulla toi niin vielä aivan. Enää 7 päivää. Kyllä tää tässäkin tää aika. Onneksi ei ole kauhean kylmä.